Lasten satu. Lumityttö. Olipa kerran eräs puunhakkaaja ja tämän vaimo, jotka asuivat kahdestaan pienessä mökissä metsän keskellä. Olivat rutiköyhiä ja lapsettomia. Joka päivä mies lähti töihinsä ja vaimo jäi hieman surullisena yksin kotiin. Hän toivoi kovasti omaa lasta. Eräänä talvena satoi poikkeuksellisen paljon lunta. Päivästä toiseen lumihiutaleet peittivät taivaan kuin pienet kimaltelevat tähdet. Pakkanen paukkui ja talvinen viima puhalsi hyytävän kylmästi. Oli lumikuningattaren vuosi, sanottiin. Eräänä iltana lumipyry vihdoin lakkasi. Silloin puunhakkaaja ja tämän vaimo päättivät lähteä ulos. Tehdään lumiukko, ehdotti puunhakkaaja vaimolleen. Tehdään mieluummin pieni lumityttö, vaimo vastasi. Pariskunta ryhtyi työhön. He muovasivat lumesta ensin pienen vartalon, kädet ja jalat. Sitten he tekivät tytölle pään, hiukset, otsan, nenän ja suun. Hän on niin kaunis, sanoi vaimo, aivan kuin oikea pikkutyttö. Juuri sillä hetkellä öisen metsän halki kulki lumikuningatar. Kerrottiin, että talven pahimmat paukkupakkaset olivat juuri lumikuningattaren tekemisiä, mutta tuo jäinen kaunutar oli hyisestä olemuksestaan huolimatta hyvä sydäminen haltija. Kun hän näki, miten hellästi puunhakkaaja ja tämän vaimo katselivat pientä lumityttöään, tämän kävi pariskuntaa sääliksi. Silloin hän puhalsi tytön suuntaan huuruisen henkäyksensä. Puunhakkaaja ja tämän vaimo tunsivat kylmän tuulen puhaltavan metsän läpi, ja silloin, voi kauhistus, lumitytön silmät avautuivat. Sen pienestä suusta tupsahti ulos pakkashuurua. Puunhakkaaja ja tämän vaimo pelästyivät niin, etteivät saaneet sanaa suustaan. Mutta silloin pieni tyttö hymyili niin valloittavasti, että vaimo tunsi sisimpänsä sulavan. Oletko sinä minun pieni tyttöni? Hän kysyi. Tyttö nyökkäsi. Puunhakkaajakin hymyili tytölle sydän täynnä iloa. Heistä oli tullut oikea perhe. Pariskunta vei lumitytön kotiinsa ja kohteli tätä hellästi kuin omaa lastaan. Tyttö oli todellakin aivan lumoavan kaunis. Hänen ihonsa oli valkea kuin lumi ja silmänsä kirkkaat kuin pakkasyön tähdet. Tytöstä tuli vanhempiensa silmäterä. Koko talven he elelivät mökissään onnellisena, suloinen lumityttö seuranaan. Sitten eräänä päivänä räystältä alkoi tippua sulava lumi. Kevät oli tulossa. Puunhakkaaja ja vaimo ihastelivat muuttolintujen paluuta taivaalla ja katselivat ensimmäisten silmujen puhkeamista metsän puissa. Luonto herää jälleen, he iloitsivat. Mutta mitä pidemmälle kevätaurinko sulatti lumihankia, sitä surumielisemältä pariskunnan tyttö vaikutti. Toisin kuin talvella, lumityttö ei enää näyttänyt nauravan lainkaan. Hän oli aivan kalpea ja iloton. Ehkä hän kaipaa muiden lasten seuraa, puunhakkaaja arveli. Lopulta vaimo ei enää kestänyt katsella lumitytön surullisia silmiä, vaan vei tytön läheiseen kylään muiden lasten luokse. Juuri silloin vietettiin juhannusta, keskikesän juhlaa, ja kylän lapset olivat kokoontuneet roihuavan juhannuskokon ympärille tanssimaan. Lapset hyppelivät ja tanssivat palavan nuotion ympärillä, ja he kutsuivat lumitytön mukaan leikkiinsä. Mutta kun lumityttö astui mukaan piiriin, hänen kalpeat kasvonsa muuttuivat entistäkin kalpeammiksi. Sitten hän suli ja haihtui pois, kadoten näkymättömiin. Lumitytöstä ei jäänyt jäljelle kuin henkäys usvaa, joka sekin pian haihtui taivaan sineen. Silloin kaikki ymmärsivät, että tyttö ei ollut aivan tavallinen lapsi, vaan lumikuningattaren tytär. Kukaan ei nähnyt lumityttöä sen koommin, mutta sanotaan, että yhä vielä tänäkin päivänä metsässä kulkee talviöisin eräs lumoavan kaunis neito, joka puhaltaa henkäyksellään metsän puut ja pellot jäisen huurteen peittoon. Ja kuuleman mukaan talven kauneimmat jääkiteet, kuurankukat, ilmestyvät vuodesta toiseen puunhakkaajan ja tämän vaimon mökin ikkunaan. Sen pituinen se.